Hei! Tervetuloa seuraamaan meidän perheen matkaa, kun me lähdetään tämän Kapen kanssa kohti Helsinkiä parin pysähdyksen taktiikalla. Laiva vie Travemündiin ja siitä kuulette kohta lisää, mihin meidän matka vie. Lähtö Kokkolasta tuonne Jyväskylän kupeeseen SFC Hietasaareen. Nurmijärveltä löytyy aivan ihana SFC-sääksi. Tämän jälkeen meidän laivamatka Saksan Travemündiin voi alkaa. Tässä laivamatkassa menee kaiken kaikkiaan noin 30 tuntia ja meillä on puukattu sinne kaikki mahdolliset ruokailut 4 hengelle ja totta kai vähän parempi hytti merinäköalalla. Illalla sataman kupeessa yövytään yö, jonka jälkeen tuolla Berliinissä varmaan semmoinen viikko vierähtää mukavien aktiviteettien parissa. Sieltä rannikkoa pitkin, Puolan rannikkoa Danskin kautta, ajellaan sieltä sitten tuonne Liettuaan, käydään Kaunasissa pyörähdys ja takas rannikolle. Klaipeda ja sieltä Latvian kautta Riikaa ja Jurmalaa. Sitten Viron rannikkoa pitkin Tallinnaan ja Eckerö-Line vie meidät Helsinkiin, jonka jälkeen painellaan aika suoriltaan takas kotiin, sillä meidän kesäloma päättyy tähän. Meidän reissun kesto on kaiken kaikkiaan noin 4 viikkoa ja keretään nähdä 5 eri maata.